Tässä on tarina suomeksi kirjoitettuna. Rypistynyt $5 seteli liukui pöydän yli ja pysähtyi hänen eteensä kuin ääneen lausumaton haaste. Sade rummutti lähes tyhjän kahvilan ikkunoita, kun Naomi Brooks, musta tarjoilija, joka oli lähellä toisen raaan tuplavuoron loppua, katsoi alas kohti miestä, joka istui yksin pöydässä numero 6. Hän tuoksui märältä villalta ja kylmiltä eiltä. Miehen kädet vapisivat, kun hän kietoi ne säröilevän kahvimukin ympärille. Muille hän oli vain koditon vanhus, joka oli eksynyt sisään liian myöhään ja pyytänyt liian vähän. Mutta jokin hänen silmissään sai Naomin pysähtymään. Kahvilan johtaja oli jo yrittänyt heittää miehen ulos. Naomi astui väliin ajattelematta, tarjoten hänelle keittoa, leipää ja paikan lämmittimen vierestä omalla kustannuksellaan. Hän ei tiennyt, että kulhoon kumartunut mies oli itse asiassa Henry Colvey, erakoitunut miljardööri, joka oli verhoutunut kerjäläiseksi etsiessään todistetta siitä, että ihmisyys vielä eli muuallakin kuin johtokokouksissa ja perintöasianajajien toimistoissa. Kun Henry oli syönyt, hän nousi hitaasti pystyyn ja jätti pöydälle yhden ainoan $5 setelin. Naomille $5 tarkoitti bussilipun hintaa. Se tarkoitti osaa vuokrasta. Se tarkoitti lääkkeitä hänen pienelle tyttärelleen. Huone tuntui pidättävän hengitystään, kun Naomi nosti setelin ja painoi sen hellästi takaisin miehen kämmenelle. En voi ottaa tätä, hän sanoi hiljaa. Vieraat eivät maksa ystävällisyydestä. Se lause osui Henryyn kovemmin kuin mikään liiketoiminnan tappio koskaan. Hän oli elänyt elämänsä ahneuden ympäröimänä, etenkin omien lastensa, Markusin ja Elenan, taholta, jotka jo kiertelivät hänen omaisuuttaan kuin korppikotkat. Siinä kuluneessa kahvilassa, sateesta läpimärässä ja kaikesta statuksesta riisuttuna, Henry löysi sen, mitä raha ei ollut koskaan ostanut hänelle. Vapaaehtoisesti annettua ihmisarvoa. Ja sillä hetkellä, kun heidän välillään oli vain $5, miljardin dollarin imperyymin kohtalo muuttui hiljaisesti lopullisesti. Kun Henry Colvey astui takaisin sateeseen, $5 seteli yhä lämpimänä hänen kämmenellään, jokin hänessä oli jo murtunut. Vuosikymmeniä Henry oli hallinnut lasitorneista ja yksityiskoneista, joita pelättiin johtokokouksissa ja toteltiin ilman kysymyksiä. Hänen imperyyminsa oli arvoltaan miljardeja, mutta hänen maailmansa oli käynyt kivuliaan pieneksi. Vain viikkoa aiemmin lääkäri oli vakavin silmin ja tasaisella äänellä kertonut totuuden. Mikään omaisuus ei voinut neuvotella vaiheen 4 syövän kanssa. Kuukausia, ei vuosia. Kello ei ollut enää teoreettinen. Kun Henry kertoi lapsilleen, heidän reaktionsa vahvisti sen, mitä hän oli jo pitkään epäillyt, mutta kieltäytynyt kohtaamasta. Markus kysyi heti määräysvallasta osakkeisiin. Elena halusi varmistuksen, että rahastot olivat turvassa. Kukaan heistä ei kysynyt, kuinka paljon aikaa hänellä oli jäljellä. Kukaan ei kysynyt, miltä hänestä tuntui. Silloin Henry ymmärsi kauhistuttavan selvästi, että hänen perintönsä ei kantaisi eteenpäin rakkaus, vaan ahneus. Sinä yönä uni ei tullut. Sen sijaan syntyi idea, vaarallinen, yksinkertainen ja lopullinen. Jos verta ei voinut luottaa, ehkä luonnetta voisi. Henry päätti testata maailmaa samalla tavalla kuin maailma testaa avuttomia. Hän riisui itseltään statuksen, kietoi vartalonsa riepuun ja astui paikkoihin, joissa hänen nimensä ei merkinnyt mitään. Tulokset olivat brutaaleja. Luksushotellit käännyttivät hänet pois ilman katsekontaktia. Hienot ravintolat saattoivat hänet ulos kuin hän olisi tarttuva. Turvamiehet työnsivät hänet sateeseen, kun vieraat teiskentelivät etteivät näe. Jokaisessa rahalla rakennetussa kiillotetussa tilassa ihmisyys katosi heti, kun ihmisarvo ei voinut maksaa sisäänpääsyä. 5. hylkäyksen jälkeen Henry tunsi lähestyvän epätoivon. Ei siksi, miten häntä kohdeltiin, vaan koska se oli johdonmukaista, ennakoitavaa ja kylmää. Sitten tuli kahvila. Siinä vilkkuvassa, rasvatahraisessa huoneessa kukaan ei tiennyt, kuka hän oli. Ja silti Naomi Brooks näki hänet. Hän ei kysynyt, mitä hän voisi tarjota. Hän ei säpsähtänyt hajua tai vaatteita. Hän ei esittänyt ystävällisyyttä aplodeja varten. Hän toimi hiljaa,
vaistomaisesti ja omalla kustannuksellaan. Kun Henry toisti mielessään hänen sanojaan, vieraat eivät maksa ystävällisyydestä, ne kaikuivat kovempaa kuin mikään puhe, jonka hän oli koskaan pitänyt. Naomilla oli vähemmän kuin ei mitään, ja silti hän antoi hänelle ihmisarvoa epäröimättä. Ei siksi, että se hyödyttäisi häntä, vaan koska se oli oikein. Seisottuaan kujalla, jossa hänen kuljettajansa odotti hiljaa, Henry suoristi selkänsä. Koe oli ohi. Hän ei ollut löytänyt perijää verilinjastaan. Hän oli löytänyt sellaisen naisesta, joka kohteli vierasta ihmisenä silloin, kun kukaan ei katsonut. Ja tämä oivallus tulisi ravistelemaan hänen imperyymiaan paljon rajummin kuin hänen kuolemansa koskaan voisi. Totuus, jota Henry Colvey ei voinut enää sivuuttaa, oli tämä. Lähimmät ihmiset eivät olleet koskaan olleet lähellä ollenkaan. Vuosien ajan hän oli selitellyt sitä kunnianhimoksi. Hän oli sanonut itselleen, että Markus ja Elena olivat teräviä, koska maailma oli terävä armottomia, koska menestys vaati sitä. Hän oli palkinnut heidän kylmän tehokkuutensa, rahoittanut heidän ylilyöntinsä ja vaientanut heidän epäonnistumisensa rahalla. Näin hän oli kouluttanut heidät hyvin, vain ei ihmisinä. Nyt kuoleman edessä illuusio romahti. Kun Henry valvotti öisin, häntä ei vaivannut kuolemanpelko. Häntä vaivasi varmuus siitä, että kaikki mitä hän oli rakentanut, tulisi polttoaineeksi ihmisille, jotka eivät olleet koskaan rakentaneet mitään itse. Hänen lapsensa eivät nähneet elinikäistä työtä. He näkivät vipuvoimaa, hallintaa ja oikeutusta. Jopa sairaana he leijuivat hänen ympärillään kuin kirjanpitäjät taseen äärellä odottaen viimeistä numeroa. Henry ymmärsi jotain karvasta ja vapauttavaa yhtä aikaa. Perintö ei periydy, se ansaitaan. Naomi Brooks oli ansainnut jotain, mitä hänen lapsensa eivät koskaan olleet ansainneet. Hän ei tiennyt Henryn nimeä. Hän ei tiennyt tämän varallisuutta. Hän ei edes tiennyt, tulisiko mies koskaan takaisin. Silti hän kohteli tätä ihmisarvolla, joka maksoi enemmän kuin rahaa. Se maksoi turvallisuuden. Hän antoi, vaikka seisoi itse kaiken menettämisen partaalla. Sellaisesta luonteesta ei opeteta kauppakorkeakoulussa eikä osteta rahastoilla. Kun kaupungin valot hämärtivät auton tummien ikkunoiden takana, Henry tunsi oudon kirkkauden. Ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hän ei laskenut riskejä. Hän ei suojellut omaisuutta. Hän valitsi merkityksen. Hän ajatteli Naomin väsyneitä silmiä, tasaista ääntä, tapaa jolla tämä puhui tyttärestään ei katkeruudella, vaan hiljaisella toivolla. Hän ajatteli, kuinka luonnollisesti tämä otti vastuun vieraan mukavuudesta, ei koska sitä odotettiin, vaan koska se oli inhimillistä. Sellainen ihminen hänen imperyyminsä pitäisi kuulua ei jollekin, joka hyödyntäisi sitä, vaan jollekin, joka suojelisi sillä muita. Henry tiesi, mitä seuraisi. Raivoa, kanteita, julkista häpeää, hulluuden syytöksiä. Hänen lapsensa kutsuisivat häntä julmaksi. Media kutsuisivat häntä holtittomaksi. Asianajajat varoittaisivat seurauksista. Mutta mikään niistä ei enää merkinnyt, sillä sateen kastelemassa kahvilassa, vallasta ja identiteetistä riisuttuna, Henry oli viimein nähnyt totuuden. Omaisuus, joka jätetään vääriin käsiin, on kirous. Omaisuus, joka annetaan oikeaan sydämeen, on toinen mahdollisuus. Ja ensimmäistä kertaa diagnoosin jälkeen Henry Colvey tunsi rauhaa. Ei siksi, että hän oli kuolemassa, vaan koska hän vihdoin tiesi, kuka ansaitsi elää eteenpäin sen kautta, minkä hän jätti jälkeensä.